Eduskuntavaali lähestyy, riksdagsvalet närmar sig. Jag kommer att använda den här kanalen också lite för att berätta lite vad jag sysslar med. För jag tror att gärningar talar ibland mera än ord. Så att jag kommer att visa lite vad det är jag sysslar med om dagarna och vad som brinner på mitt hjärta. Tulen käyttämään myös tätä kanavaa mun kampanjassa näyttämään teille vähän sitä, mitä mä teen joka päivä. Että puhumalla vaan ei pääse mihinkään, että se on tekemällä, mihin, kun me päästetään jonnekin, niin tätä kautta mä haluan myös olla teidän kanssa läsnä ja voitte seurata minua tässäkin. Jos on kysyttävää, niin lähettäkää mulle toki kysymyksiä janette.jungars@kd.fi. Om ni har frågor så skicka mig gärna på janette.jungars@kd.fi. Ha en underbar dag. Hej då!